On kestävän rauhan tärkein turvatakuu. Ja koko kansainvälisen yhteisön on pidettävä painetta yllä. Toiseksi Ukrainan jäsenyysneuvottelut on avattava. Kolmanneksi talouden osalta EUn Ukrainan välin ja neljänneksi Euroopan investointipankin pitää vahvistaa koko Euroopan puolustusteollisuutta entistä enemmän. Eikä voi olla niin, että yksikin jäsenmaa tarpeettomasti blokkaa näitä keinoja tukea Ukrainaa. Tämän me tiedämme hyvin sekä täällä Virossa että meillä Suomessa. Lisäksi Venäjän jäädytettyjen varojen on pysyttävä jäädytettynä, mutta vielä tärkeämpää olisi mahdollistaa niiden käyttäminen koko laajuudessaan Ukrainan jälleenrakennukseen ja Ukrainan armeijan vahvistamiseen. Me olemme sitoutuneet jatkamaan Ukrainan tukemista. Tapaamisen tärkein anti oli se, että Yhdysvallat, Eurooppa ja Ukraina seisoo yhdessä. Toinen tärkeä asia oli, että sovittiin jatkoprosessista, joka tähtää turvatakuiden rakentamiseen. Ja tämä työ on nyt tärkeää ja se syntyy sanktioiden ja tariffien uhasta. Siksi mainitsemani EUn 19 pakotepaketti, sen valmistelu niin pitkälle, että se voidaan ottaa käyttöön. Ja Yhdysvaltojen sekä tariffit että pakotteet yhdessä, ne tuovat taloudellisen vahvan paineen. Nyt vaan pitää huolta tästä Eurooppa-Ukraina-Yhdysvallat-yhteistyöstä, turvatakuiden järjestelyjen rakentamisesta uskottavaksi ja vahvaksi ja kolmanneksi sanktioiden ja pakotteiden uhka. Näiden kautta ja vain näiden kautta me pystymme luomaan se paineen ja uhan Venäjälle, että heidän on tultava neuvottelupöytään ja samalla me vahvistetaan Ukrainan asemaa näissä neuvotteluissa. Pääministeri Orpo, sanoitte äsken tuossa puheessanne, että voisitte vaihtaa Viron pääministerin kanssa puheita keskenänne ja asia olisi ihan sama ja näin varmasti pääosin onkin, mutta jotain erojakin löytyy ja yksi koskee näitä mahdollisten taistelujoukkojen lähettämistä Ukrainaan. Ja Suomi on tähän asti ollut, tässä nyt sanoisi, pidättyväinen taistelujoukkojen lähettämisen suhteen. Osana turvatakuita on puhuttu siitä, että tuki- ja huoltotoimintoihin voidaan osallistua ja näin, mutta ei taistelujoukkoja. Onko Suomen linja jollain tavalla muuttunut, tämä pidättyväisyys vähentynyt tämän Washingtonin kokouksen jälkeen? Esimerkiksi sanoitte eilen A-studiossa muistaakseni, että ei voida kategorisesti sulkea pois. Ja sitten myös Viron pääministerille, että onko Virolla ollut siis koko ajan sama linja, että komppania verran voidaan lähettää joukkoja mukaan lukien taistelua? Voin aloittaa ensinnäkin koko turvajärjestelyjen rakentaminen ja turvatakuiden valmistelu, niin se on prosessi, joka etenee, jonka myötä myöskin kannat selkenee, kun tiedetään enemmän. Aloitetaan siitä perusasiasta, että kun turvajärjestelyt rakennetaan, Suomi on mukana rakentamassa niitä. Me olemme jo tällä hetkellä mukana erittäin voimakkaasti Ukrainan turvajärjestelyissä, 29 sotilaallista materiaalipakettia, poliittista tukea, humanitaarista tukea ja laaja-alaisesti yhteistyötä. Se on turvajärjestelyä sekin. Nyt kun tarkentuu prosessin myötä se, että mitä turvajärjestelyillä, mitä ne tulevat olemaan, mikä on niiden tämä sotilaallinen kokonaisuus ja sitten myöskin poliittinen osuus, niin sen jälkeen me tullaan tekemään päätöksiä siitä, että miten Suomi osallistuu. Ja en haluaisi kategorisesti nyt ryhtyä sulkemaan mitään pois, mutta en myöskään yksityiskohtaisesti sanomaan, missä voidaan olla mukana. Me tullaan olemaan mukana, me katsomme meille sopivan roolin. Sotilaallisiakin rooleja on erilaisia ja siksi tässä malttaisin hetken mieltä. Ja täytyy tietenkin sanoa se, että silloin kun puhutaan turvatakuista, jos ne on 5. artiklan kaltaisia, niin ja tarkoituksesta pitää puhua paitsi hallituksen ja presidentin välillä, mutta myös eduskunnan kanssa, jotta meillä on laaja yhteinen näkemys, mitä olemme päättämässä, mihin olemme sitoutumassa. Ja siksikin mielestäni tässä asiassa. Selline küsimus, et peaminister Michal mainis ka, et meie siin oma regioonis tunneme Venemaad hästi ja oleme ka tegelikult teisi Euroopa riike enne Ukraina sõja algust sellest Vene ohust hoiatanud, aga ometi paljude riikide välispoliitika Venemaa osas muutus alles pärast selle täiemahulise sõja algust. Ja mu küsimus siis ongi, et mida
me saame teha Euroopa Liidus tulevikus? Ma arvan, et siinse regiooni riikide hääl on kõvasti tugevamaks saanud selle protsessi. Ma ütleks nii, et aastaid tagasi meid võib-olla peeti nagu ühe teema riigiks isegi mingites küsimustes, et me sellest rääkisime palju. Ma võin isegi kodumaal meenutada ajakirjandusväljaandeid, see nüüd ei olnud Delfi, aga kus küsiti, et miks on vaja seda vana head Bonnie M-i plaati jälle mängida, et Venemaa on ohtlik. No vot selgub, et Bonnie M tuli tagasi ja Venemaa on ohtlik, midagi teha ei ole. Ja meil on üsna selline hea ettevalmistusformaat, toimetamise formaat ka Euroopa Liidus, et see formaat, kus on Baltimaad, Põhjamaad, seda hüütakse siis NB8-ks, kuhu aeg-ajalt liitub Poola juurde, Saksamaa, Iirimaa, see on päris selline nagu vitaalne grupp ja kes valmistab väga hoolega ette ka neid positsioone, kuidas Euroopa ka julgeoleku küsimuses siinset regiooni näeb. Hea Petteri, austatud ajakirjanikud, head külalised, terve tula Viro. Eestil on tohutult vedanud, et ainult 2-tunnise praamisõidu kaugusel Tallinnast asub meile sõbralik ja vennalik Soome. Me oleme väga lähedased liitlased ja partnerid nii julgeoleku kui majandusteemadel. Soome on Eesti number 1 kaubanduspartner ja koduks väga paljudele eestlastele, ka samameelne liitlane paljudes organisatsioonides, et kõiki isegi ei jõua üles lugeda. Ja on hästi tuntud teadmine siinpool lahte, et kui Soomel ja soomlastel läheb hästi, läheb eestlastel ja Eestil ka hästi. Soome liitumine NATO-ga on teinud meie regiooni tugevamaks ja kindlasti paremini kaitstuks. Üheskoos oleme astunud otsustavaid samme Venemaa varilaevastikuga võitlemiseks ja meie ühise merealuse taristu kaitseks. Meie koostöö NATO operatsiooni Läänemere vahimees käivitamisel sellel talvel oli suurepärane. Oleme pidevas suhtluses, jagame üksteisega olulist infot, teavet nii seisukohtadest kuni delikaatse luureinfoni välja. Ja siinkohal tahaksin ka väga tunnustada Soomet pingutuste eest, et saavutada rahu Ukrainas ja lõpetada Venemaa agressioon. Tänu Soomele on meie regiooni seisukohad igal pool, nagu ka Washingtoni kohtumisel tugevalt esindatud. Ja Eesti positsioon siin on kindel. Ukrainast ei saa rääkida Ukrainata, Euroopast ei saa rääkida Euroopata. Surve agressorile peab jätkuma, sest nagu teame, Putini eesmärgid ei ole muutunud. Ta tahab tervet Ukrainat ja kirjutada ümber Euroopa praegust julgeolekuolukorda. Eesti ei kavatse kunagi tunnustada piiride muutmist relvajõul. Õiglase ja püsiva rahu eeldus on tugevad julgeolekugarantiid Ukrainale, et Venemaa ei mõtlekski agressiooni korrata. Eesti on ka valmis Ukraina tahtekoalitsiooni heidutusväkke panustama kuni kompanii suuruse maaväe lahinguüksuse, väljaõppe instruktorite ja staabiohvitseridega. Ja meidän on vahvistettava jatkossakin meidän yhteistyötämme kaikilla tasoilla, taloudessa, puolustuksessa ja turvallisuudessa. No tänään on selvää, että tapaamisen keskeisin aihe on Ukraina. Viime viikon Washingtonin kokoukset osoittivat sen, että Eurooppa ja Yhdysvallat seisovat yhtenäisenä Ukrainan tukena. Tämä oli erittäin tärkeä keskeinen viesti Washingtonista. Hänen on osoitettava selkeitä merkkejä todellisesta halusta rauhaan, eikä hänen tule antaa pelata aikaa, niin kuin Venäjä on tehnyt. Ukrainan tukemisen osalta keskeisin asia on vahvistaa Ukrainan armeijaa. Se on kestävän rauhan tärkein turvatakuu. Mutta myös Euroopan on kannettava oma vastuunsa. Kolmanneksi talouden osalta EUn Ukraina-välinettä on jatkettava. Euroopan rauhanrahaston varat on vapautettava Kuidas pärast seda Washingtoni kohtumist saaksime me päriselt kindlustada, et Venemaa astuks tõsiseid samme selle sõja lõpetamiseks esiteks
ja teiseks, et me liiguksime ka tõsiselt edasi nende julgeolekugarantiidega ja ei jääks sellisesse ummikseisu või ei tekiks sellist omamoodi pidurdamista. Kiitos, tärkeä kysymys. Toinen tärkeä asia oli, että sovittiin jatkoprosessista, joka tähtää turvatakuiden rakentamiseen. Ja tämä työ on nyt tärkeää, mitä se syntyy sanktioiden ja tariffien uhasta. Siksi mainitsemani EUn 19 pakotepaketti, sen valmistelu niin pitkälle, että se voidaan ottaa käyttöön. Ja Yhdysvaltojen sekä tariffit että pakotteet yhdessä, ne tuovat taloudellisen vahvan paineen. Nyt vaan pitää huolta tästä Eurooppa-Ukraina-Yhdysvallat-yhteistyöstä, turvatakuiden järjestelyjen rakentamisesta uskottavaksi ja vahvaksi ja kolmanneksi sanktioiden ja pakotteiden. Ihan sama ja näin varmasti pääosin onkin, mutta jotain erojakin löytyy ja yksi koskee näitä mahdollisia taistelujoukkojen lähettämistä Ukrainaan. Ja Suomi on tähän asti ollut, tässä nyt sanoisi, pidättyväinen taistelujoukkojen lähettämisen suhteen. Esimerkiksi sanoitte eilen A-studiossa muistaakseni, että ei voida kategorisesti sulkea pois. Voin aloittaa ensinnäkin koko turvajärjestelyjen rakentaminen ja turvatakuiden valmistelu, niin se on prosessi, joka etenee, jonka myötä myöskin kannat selkenee, kun tiedetään enemmän. Aloitetaan siitä perusasiasta, että kun turvajärjestelyt rakennetaan, Suomi on mukana rakentamassa niitä. Me olemme jo tällä hetkellä mukana erittäin voimakkaasti Ukrainan turvajärjestelyissä, 29 sotilaallista materiaalipakettia, poliittista tukea, humanitaarista. En haluaisi kategorisesti nyt ryhtyä. Me tullaan olemaan mukana, me katsomme meille sopivan roolin. Sotilaallisiakin rooleja on. Ja täytyy tietenkin sanoa se, että silloin kun puhutaan turvatakuista, jos ne on 5. artiklan kaltaisia, niin se on iso sitoumus. Ja meillä Suomessa niin isosta sitoumuksesta, sen merkityksestä ja tarkoituksesta pitää puhua paitsi hallituksen ja presidentin välillä, mutta myös eduskunnan kanssa, jotta meillä on laaja yhteinen näkemys, mitä olemme päättämässä, mihin olemme sitoutumassa. Selline küsimus, et peaminister Michal mainis ka, et meie siin oma regioonis tunneme Venemaad hästi ja algust. Ja mu küsimus siis ongi, et mida me saame teha Euroopa Liidus tulevikus, et meie häält ka tulevikus nii-öelda kuulda võetakse, et see nagu ära ei kao see momentum, mis... Kuten kysyt ja toteat kysymyksessäsi, me tiedetään, että käy Ukrainassa nyt mitä tahansa, tietenkin rauhaa rakennetaan, niin kaikissa tilanteissa nykyinen Venäjä on pysyvä turvallisuusuhka koko Euroopan. Ja tämän kertominen, tämän toistaminen, meidän tehtävämme, siksi Ukrainan tukeminen, jotta Venäjä ei voita, on välttämätöntä. Siksi Euroopan oman puolustuksen vahvistaminen niin, että Venäjä ei pysty meitä tulevaisuudessa uhkaamaan, on välttämätöntä. Ja pysyvän rauhan saavuttaminen sen kautta, että Eurooppa on tarpeeksi vahva. Tämä on ainut tie ja tosiaan meidän pitää pitää tätä yllä, jatkaa keskustelua. Ma arvan, että siinse regiooni riikide hääl on kõvasti tugevamaks saanud selle protsessi käigus, et Eesti, Läti, Leedu, aga ka Põhjamaade sõnum sellest, mida Venemaa tegelikult esindab. Ma ütleks nii, et aastaid tagasi meid võib-olla peeti nagu ühe teema riigiks isegi mingites küsimustes, et me sellest rääkisime palju. Ma võin isegi kodumaal meenutada ajakirjandusväljaandeid, see nüüd ei olnud Delfi, aga kus küsiti, et miks on vaja seda vana head Bonnie M-i plaati jälle mängida, et Venemaa on ohtlik. Vot selgub, et Bonnie M tuli tagasi ja Venemaa on ohtlik. Meil on üsna selline hea ettevalmistusformaat, toimetamise formaat ka Euroopa Liidus, et see formaat, kus on Baltimaad, Põhjamaad, seda hüütakse siis NB8-ks, kuhu aeg-ajalt liitub Poola juurde, Saksamaa, Iirimaa. See on päris selline nagu vitaalne grupp ja kes valmistab väga hoolega ette ka neid positsioone, kuidas Euroopa ka julgeoleku küsimuses siinset regiooni näeb. Putin aloitti sodan
Putin voi sen myös lopettaa. Hänen on osoitettava selkeitä merkkejä todellisesta halusta rauhaan, eikä hänen tule antaa pelata aikaa, niin kuin Venäjä on tehnyt. Tästä emme ole saaneet positiivisia merkkejä. Päinvastoin Lavrovin viimeisetkin lausunnot osoittaa, että paremminkin liikkuvat taaksepäin. Ukrainan tukemisen osalta keskeisin asia on vahvistaa Ukrainan armeijaa. Se on kestävän rauhan tärkein turvatakuu. Länneltä tarvitaan mahdollisimman vahvat turvallisuusjärjestelyt ja tuki niin, että Yhdysvallat on mukana ja on valmis kiristämään sanktioita, jos aitoa edistystä ei ole nähtävissä. EU:n pitää toimia. Ensinnäkin on varmistettava, että EU:n 19 Venäjän vastainen pakotepaketti on valmiina käyttöön, jos tilanne sitä vaatii. Toiseksi Ukrainan jäsenyysneuvottelut on avattava. Kolmanneksi talouden osalta EU:n Ukraina-välinettä on jatkettava. Euroopan rauhanrahaston varat on vapautettava viipymättä. Kyse on eurooppalaisesta turvallisuudesta. Eikä voi olla niin, että yksikin jäsenmaa tarpeet. Tämän me tiedämme hyvin sekä täällä Virossa että meillä Suomessa. Lisäksi Venäjän jäädytettyjen varojen on pysyttävä jäädytettynä, mutta vielä tärkeämpää olisi mahdollistaa niiden käyttäminen koko laajuudessaan Ukrainan jälleenrakennukseen ja Ukrainan armeijan vahvistamiseen. Kuidas pärast seda Washingtoni kohtumist saaksime me päriselt kindlustada, et Venemaa astuks tõsiseid samme selle sõja lõpetamiseks esiteks ja teiseks, et me liiguksime ka tõsiselt edasi nende julgeolekugarantiidega ja ei jääks sellisesse ummikseisu või ei tekiks sellist omamoodi pidurdamishetki? No, kiitos. Tärkeä kysymys. Washingtonin tapaamisen tärkein anti oli se, että Yhdysvallat, Eurooppa ja Ukraina seisoo yhdessä. Toinen tärkeä asia oli, että sovittiin jatkoprosessista, joka tähtää turvatakuiden rakentamiseen. Ja tämä työ on nyt tärkeää. Mitä vahvemmat turvajärjestelyt pystymme rakentamaan yhdessä Yhdysvaltojen kanssa, sitä voimakkaampi viesti se on Venäjälle. Länsi on yhtenäinen, länsi on vahva. Mutta tarvitaan myöskin paine, ja se syntyy sanktioiden ja tariffien uhasta. Siksi mainitsemani EU:n 19 pakotepaketti, sen valmistelu niin pitkälle, että se voidaan ottaa käyttöön, ja Yhdysvaltojen sekä tariffit että pakotteet yhdessä, ne tuovat taloudellisen vahvan paineen. Nyt vaan pitää huolta tästä Eurooppa-Ukraina-Yhdysvallat-yhteistyöstä, turvatakuiden järjestelyjen rakentamisesta uskottavaksi ja vahvaksi, ja kolmanneksi sanktioiden ja pakotteiden uhka. Näiden kautta ja vain näiden kautta me pystymme luomaan se paineen ja uhan Venäjälle, että heidän on tultava neuvottelupöytään. Ihan sama, ja näin varmasti pääosin onkin, mutta jotain erojakin löytyy, ja yksi koskee näitä mahdollisia taistelujoukkojen lähettämistä Ukrainaan. Ja Suomi on tähän asti ollut, tässä nyt sanoisi, pidättyväinen taistelujoukkojen lähettämisen suhteen. Osana turvatakuita on puhuttu siitä, että tuki- ja huoltotoimintoihin voidaan osallistua ja näin, mutta ei taistelujoukkoja. Esimerkiksi sanoitte eilen A-studiossa muistaakseni, että ei voida kategorisesti sulkea pois. Ja sitten myös Viron pääministerille, että onko Virolla ollut siis koko ajan sama linja, että komppania verran voidaan lähettää joukkoja, mukaan lukien taistelujoukkoja? Voin aloittaa ensinnäkin koko turvajärjestelyjen rakentaminen ja turvatakuiden valmistelu, niin se on prosessi, joka etenee, jonka myötä myöskin kannat selkenee, kun tiedetään enemmän. Aloitetaan siitä perusasiasta, että kun turvajärjestelyt rakennetaan, Suomi on mukana rakentamassa niitä, ja kun niitä toteutetaan, niin Suomi on mukana. Me olemme jo tällä hetkellä mukana erittäin voimakkaasti Ukrainan turvajärjestelyissä, 29 sotilaallista materiaalipakettia, poliittista tukea, humanitaarista. Sulkemaan mitään pois, mutta ei myöskään yksityiskohtaisesti sanomaan, missä voidaan olla mukana. Me tullaan olemaan mukana, me katsomme meille sopivan roolin. Sotilaallisiakin rooleja on erilaisia, ja siksi tässä malttaisin hetken mieltä
Ja täytyy tietenkin sanoa se, että silloin kun puhutaan turvatakuista, jos ne on 5. artiklan kaltaisia, niin se on iso sitoumus. Meillä Suomessa niin isosta sitoumuksesta, sen merkityksestä ja tarkoituksesta pitää puhua paitsi hallituksen ja presidentin välillä, mutta myös eduskunnan kanssa, jotta meillä on laaja yhteinen näkemys, mitä olemme päättämässä, mihin olemme sitoutumassa. Ja siksikin mielestäni tässä asiassa. Jah, ma ütleks niimoodi, et ma olen nüüd viimase paari nädala jooksul vestelnud nii Ukraina presidendiga Volodõmõr Zelenskiga kui üleeile vestlesin uue peaministri Julia Svedorenkoga. Nende sõnum on olnud Põhja- ja Baltimaadele, kuhu Eesti ja Soome kuuluvad, et tegemist on kõige tugevama toetajate grupiga, kes reageerib alati kõige kiiremini mis tahes abi andmisel. Ja see on väga oluline, seda väga hinnatakse ja seda on palutud ka edasi öelda. Ukraina jaoks kindlasti on oluline nii see abi, mis on antud, kui ka see sama sõnum, et me toetame Ukraina edasiminekut ja Euroopa liitumisprotsessi, mis on samamoodi tegelikult nende tuleviku moraali mõttes ja julgeoleku garantii. Nüüd, mis puudutab tahtekoalitsiooni, siis jah, Eestis valitsus on arutanud. Meie positsioon on see, et me osaleme planeerimisprotsessis ja militaartasandil ja kuni kompanii suuruse üksusega. See sõltub nüüd täpselt sellisest või sellest, kuidas see operatsioon siis planeeritakse, et Ühendkuningriigi ja Prantsusmaa juhitavas tahtekoalitsioonis see tegevus praegu käib, aga väga palju sõltub sellest, et kuidas see rahuprotsess nüüd edasi läheb. Aga jah, me oleme teinud oma valitsuse otsuse ja nagu ka Petter ütles, igas riigis on oma protseduurid. Ka meie peame siis sellisel juhul valitsusena minema parlamenti mandaati sellele paluma, et saada välismissiooni teha. Selline küsimus, et peaminister Michal mainis ka, et meie siin oma regioonis tunneme Venemaad hästi ja oleme ka tegelikult teisi Euroopa riike enne Ukraina sõja algust sellest Vene ohust hoiatanud, aga ometi paljude riikide välispoliitika Venemaa osas muutus alles pärast selle täiemahulise sõja algust. Ja mu küsimus siis ongi, et mida me saame teha Euroopa Liidus tulevikus, et meie häält ka tulevikus nii-öelda kuulda võetakse, et see nagu ära ei kao see momentum, mis praegu on tekkinud. Kysyt ja toteat kysymyksessäsi, me tunnemme Venäjän. Meillä on meidän historiamme ja se opettaa meitä. Ja me tiedetään, että käy Ukrainassa nyt mitä tahansa, tietenkin rauhaa rakennetaan, niin kaikissa tilanteissa nykyinen Venäjä on pysyvä turvallisuusuhka koko Euroopan. Ja tämän kertominen, tämän toistaminen, meidän tehtävämme on se pitää yllä. Tuskin olen pitänyt yhtään puhetta Eurooppa-neuvostossa mä reilun 2 vuoden aikana pääministerinä, jossa en olisi tätä heti aluksi todennut. Siksi Ukrainan tukeminen, jotta Venäjä ei voita, on välttämätöntä. Siksi Euroopan oman puolustuksen vahvistaminen niin, että Venäjä ei pysty meitä tulevaisuudessa uhkaamaan, on välttämätöntä. Ja pysyvän rauhan saavuttaminen sen kautta, että Eurooppa on tarpeeksi vahva. Tämä on ainut tie ja tosiaan meidän pitää pitää tätä yllä, jatkaa keskustelua. Ja mä olen todella tyytyväinen siitä vaikutustyöstä, missä me onnistuimme, että kun Euroopan unioni teki oman puolustuksen valkoisen kirjansa, niin se peruslähtökohta on Venäjän uhka. Ei kaikki maailman uhat, vaan Venäjän uhka. Ja siellä sanotaan, että tämä on Viron ja Suomen kannalta aivan oleellista, että kun eurooppalaista puolustusta vahvistetaan, niin se koskee erityisesti Euroopan itäistä laitaa. Meidän pitää muistuttaa kumppaneita ja komissiota siitä, että näin se on. Ja kun Euroopan puolustusjärjestelyjä tehdään, vahvistetaan, mahdollisia resursseja jaetaan, niin meidän pitää huolehtia, että nämä kirjaukset tulee todeksi. Nyt me nähdään jo MFF:stä, että siellä on osoitettu muun muassa rajaturvallisuuteen varoja ja puolustuksen vahvistamiseen. Nämä on niitä hetkiä, milloin meidän pitää vaikuttaa yhdessä Euroopan unionissa. Mutta samaan aikaan pitää pitää huolta siitä, että ei unohdu se, mitä Venäjä on tehnyt. Että ei lähdetä uskomaan, että nyt kaikki muuttuu hyväksi, vaan silloin pitää
pitää mielessä se, että Venäjä on pysyvä uhka. Jah, ma arvan, et ütleme, siinse regiooni riikide hääl on kõvasti tugevamaks saanud selle protsessi käigus, et Eesti, Läti, Leedu, aga ka Põhjamaade sõnum sellest, mida Venemaa tegelikult esindab. Noh, ma ütleks nii, et aastaid tagasi meid võib-olla peeti nagu ühe teema riigiks isegi mingites küsimustes, et me sellest rääkisime palju. Ma võin isegi kodumaal meenutada ajakirjandusväljaandeid, see nüüd ei olnud Delfi, aga kus küsiti, et miks on vaja seda vana head Bonnie M-i plaati jälle mängida, et Venemaa on ohtlik. No vot selgub, et Bonnie M tuli tagasi ja Venemaa on ohtlik, midagi teha ei ole. Ja noh, meil on üsna selline hea ettevalmistusformaat, toimetamise formaat ka Euroopa Liidus, et see formaat, kus on Baltimaad, Põhjamaad, seda hüütakse siis NB8-ks, kuhu aeg-ajalt liitub Poola juurde, Saksamaa, Iirimaa. See on päris selline nagu vitaalne grupp ja kes valmistab väga hoolega ette ka neid positsioone, kuidas Euroopa ka julgeoleku. Ukrainast ei saa rääkida Ukrainata, Euroopast ei saa rääkida Euroopata. Surve agressorile peab jätkuma, sest nagu teame, Putini eesmärgid ei ole muutunud. Ta tahab tervet Ukrainat ja kirjutada ümber Euroopa praegust julgeolekuolukorda. Eesti ei kavatse kunagi tunnustada piiride muutmist relvajõud. Õiglase ja püsiva rahu eeldus on tugevad julgeolekugarantiid Ukrainale, et Venemaa ei mõtlekski agressiooni korrata. Eesti on ka valmis Ukraina tahtekoalitsiooni heidutusväkke panustama kuni kompanii suuruse maaväe lahinguüksuse, väljaõppe instruktorite ja staabiohvitseridega. Ootame nüüd, et ka teised riigid oma panuse teada annaks. Euroopa võimuses on survet Venemaale hoida ja sõja hinda tõsta. Euroopa Liit peab võtma kiiremas korras vastu mõjusa 19. sanktsioonide paketi. Ühtlasi tuleb edasi liikuda Ukraina ja Moldova Euroopa Liiduga. Riigid alustasid seda teekonda koos ja peaksid seda. EUn pitää toimia. Ensinnäkin on varmistettava, että EUn 19 Venäjän vastainen pakotepaketti on valmiina. Kuidas pärast seda Washingtoni kohtumist saaksime me päriselt kindlustada, et Venemaa astuks tõsiseid samme selle sõja lõpetamiseks esiteks ja teiseks, et me liiguksime ka tõsiselt edasi nende julgeolekugarantiidega ja ei jääks sellisesse ummikseisu või ei tekiks sellist omamoodi. Ja ma arvan, et üsna tugevad võimalused, et Venemaad survestada läbirääkimistele ja kindlasti järgmine samm on Ukraina toetamine, sest ükskõik mis toimub, me oleme ju pikalt teadnud, et mis tahes etapis, kui on jutt vaherahust, rahust, siis ka Venemaa võib seda kasutada ära mis tahes õuduste kordasaatmiseks. See tähendab seda, et ka sellel ajal, kui on jutt, et justkui asjad võiksid minna paremaks, aga midagi ei ole muutunud, peab Ukraina saama nii relvastuse kui raha tuge. Ja ütleme nii, et seda me just enne ka Peteriga arutasime, et oleme siis ka ausad, et Euroopa kõige võitlusvõimelisem armee on praegu Ukrainas. See tähendab seda, et neid tuleb rahaliselt toetada, relvade ja varustusega tuleb toetada ja selleks, ma arvan, Euroopa riigid on valmis. Jah, meil on Euroopa Ülemkogus, kus me mõlemad laua taga oleme, on siiski ka üks vähemalt, kes aeg-ajalt selliseid otsuseid blokeerib, aga sellest tuleb ka kuidagi üle saada ja edasi saada. See on kindlasti oluline ja mis puudutab garantiideni jõudmist, siis minu meelest on ka tohutult oluline ja positiivne see sõnum, mis Washingtonist tuli Ühendriikidest ka võib-olla veidi varem juba meie jaoks, kuna need, kes osalesid selle protsessiga ka varem teadsid, et Ühendriigid on valmis teatud viisil osalema Ukrainale julgeolekugarantiide andmisel ja kui selline võimalus on, siis see on minu mielestä väga positiivinen muutos. Pääministeri Orpo, sanoitte äsken tuossa puheessanne, että voisitte vaihtaa Viron pääministerin kanssa puheita keskenänne ja asia olisi ihan sama ja näin varmasti pääosin onkin, mutta jotain erojakin löytyy ja yksi koskee näitä mahdollisia taistelujoukkojen lähettämistä Ukrainaan. Ja Suomi on tähän asti ollut, tässä nyt sanoisi, pidättyväinen taistelujoukkojen lähettämisen suhteen.
osana turvatakuita on puhuttu siitä, että tuki- ja huoltotoimintoihin voidaan osallistua ja näin, mutta ei taistelujoukkoja. Onko Suomen linja jollain tavalla muuttunut, tämä pidättyväisyys vähentynyt tämän Washingtonin kokouksen jälkeen? Esimerkiksi sanoitte eilen A-studiossa muistaakseni, että ei voida kategorisesti sulkea pois. Ja sitten myös Viron pääministerille, että onko Virolla ollut siis koko ajan sama linja, että komppania verran voidaan lähettää joukkoja mukaan lukien taistelujoukkoja? Voin aloittaa ensinnäkin koko turvajärjestelyjen rakentaminen ja turvatakuiden valmistelu, niin se on prosessi, joka etenee, jonka myötä myöskin kannat selkenee, kun tiedetään enemmän. Aloitetaan siitä perusasiasta, että kun turvajärjestelyt rakennetaan, Suomi on mukana rakentamassa niitä, ja kun niitä toteutetaan, niin Suomi on mukana. Me olemme jo tällä hetkellä mukana erittäin voimakkaasti Ukrainan turvajärjestelyissä, 29 sotilaallista materiaalipakettia, poliittista tukea, humanitaarista tukea ja laaja-alaisesti yhteistyötä. Se on turvajärjestelyä sekin. Nyt kun tarkentuu prosessin myötä se, että mitä turvajärjestelyillä, mitä ne tulevat olemaan, mikä on niiden tämä sotilaallinen kokonaisuus ja sitten myöskin poliittinen osuus, niin sen jälkeen me tullaan tekemään päätöksiä siitä, että miten Suomi osallistuu. Ja en haluaisi kategorisesti nyt ryhtyä sulkemaan mitään pois, mutta en myöskään yksityiskohtaisesti sanomaan, missä voidaan olla mukana. Me tullaan olemaan mukana, me katsomme meille sopivan roolin. Sotilaallisiakin rooleja on erilaisia ja siksi tässä malttaisin hetken mieltä. Ja täytyy tietenkin sanoa se, että silloin kun puhutaan turvatakuista, jos ne on 5. artiklan kaltaisia, niin se on iso sitoumus. Ja meillä Suomessa niin isosta sitoumuksesta, sen merkityksestä ja tarkoituksesta pitää puhua paitsi hallituksen ja presidentin välillä, mutta myös eduskunnan kanssa, jotta meillä on laaja yhteinen näkemys, mitä olemme päättämässä, mihin olemme sitoutumassa. Ja siksikin mielestäni tässä asiassa kannattaa edetä nyt tämän prosessin mukaisesti. Mutta mukana me tulemme. Se hetki, kun se rauha sinne Ukrainaan saadaan, se on siinä mielessä se on onnenpäivä Ukrainalle, Ukrainan kansalle, sitä tavoitellaan, mutta samaan aikaan pitää pitää huolta siitä, että ei unohdu se, mitä Venäjä on tehnyt. Että ei lähdetä uskomaan, että nyt kaikki muuttuu hyväksi, vaan silloin pitää mielessä se, että Venäjä on pysyvä uhka. Jah, ma arvan, et siinse regiooni riikide hääl on kõvasti tugevamaks saanud selle protsessi käigus, et Eesti, Läti, Leedu, aga ka Põhjamaade sõnum sellest, mida Venemaa tegelikult esindab. Ma ütleks nii, et aastaid tagasi meid võib-olla peeti nagu ühe teema riigiks isegi mingites küsimustes, et me sellest rääkisime palju. Ma võin isegi kodumaal meenutada ajakirjandusväljaandeid, see nüüd ei olnud Delfi, aga kus küsiti, et miks on vaja seda vana head Bonnie M-i plaati jälle mängida, et Venemaa on ohtlik. Vot selgub, et Bonnie M tuli tagasi ja Venemaa on ohtlik, midagi teha. Eesti positsioon siin on kindel. Ukrainast ei saa rääkida Ukrainata, Euroopast ei saa rääkida Euroopata. Surve agressorile peab jätkuma, sest nagu teame, Putini eesmärgid ei ole muutunud. Ta tahab tervet Ukrainat ja kirjutada ümber Euroopa praegust julgeolekuolukorda. Eesti ei kavatse kunagi tunnustada piiride muutmist relvajõul. Õiglase ja püsiva rahu eeldus on tugevad julgeolekugarantiid Ukrainale, et Venemaa ei mõtlekski agressiooni korrata. Eesti on ka valmis Ukraina tahtekoalitsiooni heidutusväkke panustama kuni kompanii suuruse maaväe lahinguüksuse, väljaõppe instruktorite ja staabiohvitseridega. Ootame nüüd, et ka teised riigid oma panuse teada annaks. Euroopa võimuses on survet Venemaale hoida ja sõja hinda tõsta. Euroopa Liit peab võtma kiiremas korras vastu mõjusa 19. sanktsioonide paketi.
Ühtlasi tuleb edasi liikuda Ukraina ja Moldova Euroopa Liiduga liitumise läbirääkimistega. Tingimused selleks on täidetud. Riigid alustasid seda teekonda koos ja peaksid seda kõrvuti ka jätkama. Ise saan kinnitada, et meie koostöö Soomega on olnud Euroopa Liidus väga hea ja tulemuslik. On hea meel, et komisjoni eelarve ettepaneku järgi suureneks oluliselt Euroopa Liidu toetus Euroopa kaitsevõime arendamiseks ja Ukraina aitamiseks. Samuti saaksid lisarahastust transpordi ja energeetikaühendused. Loodetavasti aitab se meil edasi liikuda ka Estlink 3. Länneltä tarvitaan mahdollisimman vahvat turvallisuusjärjestelyt ja tuki niin, että Yhdysvallat on mukana. Mutta myös Euroopan on kannettava oma vastuunsa. Ja koko kansainvälisen yhteisön on pidettävä painetta yllä ja on valmis kiristämään sanktioita, jos aitoa edistystä ei ole nähtävissä. EU:n pitää toimia. Ensinnäkin on varmistettava, että EU:n 19 Venäjän vastainen pakotepaketti on valmiina käyttöön, jos tilanne sitä vaatii. Toiseksi Ukrainan jäsenyysneuvottelut on avattava. Tätä työtä pitää vauhdittaa. Kolmanneksi talouden osalta EU:n Ukraina-välinettä on jatkettava. Euroopan rauhanrahaston varat on vapautettava viipymättä. Ja neljänneksi Euroopan investointipankin pitää vahvistaa koko Euroopan puolustusteollisuutta entistä enemmän. Tässä kaikkien EU-jäsenmaiden on kannettava vastuumme. Kyse on eurooppalaisesta turvallisuudesta. Eikä voi olla niin, että yksikin jäsenmaa tarpeettomasti blokkaa näitä keinoja tukea Ukrainaa. Samalla Euroopan on jatkettava oman puolustuksen vahvistamista. Lisäksi Venäjän jäädytettyjen varojen on pysyttävä jäädytettynä, mutta vielä tärkeämpää olisi mahdollistaa niiden käyttäminen koko laajuudessaan Ukrainan jälleenrakennukseen ja Ukrainan armeijan vahvistamiseen. Suomi tukee Ukrainaa vahvasti, kuten Viro. Olemme toimittaneet 29 sotilaallisen avun pakettia ja suomalaiset jo tällä hetkellä kouluttavat ukrainalaisia sotilaita. Kuten Viro, me olemme Venäjän rajavaltio ja tunnemme vastuun, joka tästä asemasta seuraa. Me olemme sitoutuneet jatkamaan Ukrainan tukemista niin kauan kuin tarve vaatii. Lopuksi haluan mainita myös sen, että totesit maidemme talouksien olevan kytköksissä. Me puhuimme Suomen ja Viron taloudesta ja voin kertoa, hyviä merkkejä on tällä hetkellä Suomen taloudessa nähtävissä. Ja tämä kasvu, liikkeelle lähtenyt kasvu, ensi vuonna ennusteiden mukaan vahvistuva kasvu, hyödyttää varmasti.